tuosta kevään taikuja. Ihan ei paljon kyllä, mutta vähän. Nyt on tuota sitten tuon alkukuvan mukaisesti olisi tulossa tänne Tuusniemenkin seutuu vähän se SM-meininkiä, eli SM-ralli on tuota 4-5.3. on SM-ralli on siellä Tuusniemelläkin äijävät jonkun päätkin. Niin käy vaan tuossa yksi, tässä on ihan sanotaan minua tässä lähellä tai lähin mikä mulla on, niin tämä pätkä nyt tässä tutustumassa ensin ja katsotaan vähän semmosia katselupaikkoja, tuossa on pari joita semmosia, joita jossa on tota ja sitä, että mitenkä sinne piässöö sitten. Tässä kohta ollaan tuossa Ruskilassa. Katsotaan tuota karttoa vähän tarkemmin ja ajetaan se pätkä sitten. Pätkä sitten läpi. Tää Tuusniemellä on muitakin tulee. Sen järjestää tämä Koillis-Savon urheiluautoilijat ja lisäksi tuo Kuopion urheiluautoilijat järjestää tämän SM-ralli. Eli siellä on huippukuskit ja huippukalusto on. Suomen huippukalusto on siellä kisossa. Eiköhän ole tuota suoraan telekkarilähetystäkin tulee tieltä. Tämä on merkittävä juttu, on tämmöinen merkittävä juttu. On 2-vuotinen AKK-antante, eli se on ensi vuonna on vielä, eli sit seuraavan kerran niin on kanssa näillä seuvilla SM-ralli. Jos ei nyt sitten tuo tilanne pahene, jotta mä tuo tilalle, jonka me kaikki tiedämme, niin niitähän taisi peruuntua viime vuonnakin niitä joitakin. Mä olin silloin, olin kesällä, se ei nyt ei SM-ralli ollut, mutta silloin oli se rallisprintti, niin oli tuolla Tuusniemellä siinä. Niin kun mä kaikki muistamme, niin minäkin olin siellä auton kyydissä. Joo. Jaha, kohta ollaan Ruskilassa ja tästä lähtöä yksi pätkä sitten. Pätkä ja pätkä lähtöä tästä sitten. Yksi pätkä lähtee, yksi päivä pätkä vuodessa vai? Nämä. Eli tästä kennetään Ruskilasta Mustinlahteen päin, niin tämä. Tässä on se ensimmäinen pätkä, eli tähän tullaan tähän koululle. Tässä on entinen tuo Ruskila. Ja tuolla on tuo bussipysäkki, niin ei ole keskellä tietä. Varmaan tähän tullaan se pätkän se lähtö tähän seuraan. Niin tuosta Luostarin tieltä erottaa tähän. Tosiaankin tämmönen AKK Koillis-Savon urheiluauto, Kuopion urheiluautoilija järjestää tämän SM-meininkiä. On siellä SM-homma. Ei oo mitään sadomasokismia, vaan tässä on tota ne pätkät löytyy. Näissä pitäisi varmaan löytyy ehkä niitä noita urheiluautojen sivulta nämä pätkät. Tulla on nuo. Tämä kartta on isosta kartasta tulostettu, niin tässä nyt ei oikein näy nuo tuolla tulostimella hirveän hyvin. Tässä on tuota 9 erikoiskoetta. Ja tässä Ruskilassa ollaan 8.45-18.00 on sulettu tämä pätkä. Se alkaa aika aikaisin. Sitten Ritisen Lahti on sitten. Ja tässä sitten on Heinäjoki, Palonen, Talluskylä, jonne sitten ollaan. Yhteensä 109.70 erikoiskoekilometriä. Heinäjoki, Palonen, Riistakoski ja Hoikka ja Ruskia. Eli me ollaan nyt tiellä tällä pätkällä tuossa. Mulla on tuossa isompikin karttakopio. Sitten mennään, se on EK5 on tämä. EK4 on tuolla Tuusniemen takana tuolla. Voidaan ajoa vielä seuraavan kerran siellä. Ja EK3 on pitkä. Riistakoski on yli 35 kilometriä. Riistakoski se lähtöö tieltä ja itse se lähtöö tätä Kuopiosta tuolta ja mennöö tänne. Ja
Sieltä EK3:lta neloselle eli Tuusniemelle mennään tuo pätkä, sitten tämä on siirtymätaival, sitten ollaan tässä EK5. EK6 on tuolla Vehmeesalmen jälkeen. Mennäkö ne tuosta lautalta? Niin ne männöt. Lautallahan se nyt. Lautalla pienoinen ralliauto aalloilla keinuva. Ja sitten EK. No EK siellä on se kisakeskus, se on siellä. Sitten EK2/8 on tuolla ja EK9 on tuolla. Noin. Pitää laittaa vielä vaikka se kuvaan niin tuohon videon perään. Nyt lähdetään. Tässä on isommasta kartasta. Vehmeesalmella on tankkaus ja huolto sitten tämän pätkän jälkeen. Eli siirrytään tuossa. Tässä on se EK3. Niin me ollaan nyt tuossa lähössä. Tuossa on noilla sinisillä pallukoilla on semmoset hyvät katselupaikat. Tässä tullaan semmoiselle, tuolle minä tunnen tämän reitin, niin tullaan tuohon, ne on peltoaukeita on tässä, niin tullaan siihen. Lähdetäänpäs nyt ajamaan tämä pätkä. Jotka on huolestuneita, niin minä en tällä Mersulla en lähde tähän. Nyt muillekin antaa mahdollisuus, että pärjäävät tässä leikissä. Tästä sitten lähdettiin EK3:lle. Työntelemme tuon kolmonen pesässä. Aika on siis talviralli, ralvitalli. Aika nopea tie kyllä, tämäkin on ajo kyllä. Se vain painetaan täysin. Tältäpä on hävinnä mehtä. Varmaan näillä se voi niitä metsätuhoja, millä on hakanneet metsät pois. Metsäyhtymässä. Kyllä tässä vauhtia piisoo tällä pätkällä. Tällä tullaan jyrkät rinteet kohta. Kohtahan ne jyrkät rinteet tullaan. Hatun heidän pois. Lämmin merkko, lämmin perkele. Mielenkiintoisia hyppyjä, mutta tänne on vähän vaikea, että pitää suksella tulla. Suksella tai jalaan tulla. Tässä on tässä linturinteillä näillä on siellä hyppyheikki. Tosiaankin se on sitä nelivetoista huippukalustoa on sitten tässä esillä. Se on tietysti, koska tässä on niitä myrskytuhoja, niin ne on hakattu pois tästä porukasta. Jännän näköistä, kun on kaikki hovinna pois. Tieltä ihan muuttuu tuo maisema. Maisema muuttuu. Täytyy muuttuu. Kuuko ihminen ja mihin suuntaan voi viedä huomispäivän tie? On kenties vaikeaa, kun myrsky pauhaa ja löydät uuden ihmisen. Nyt tullaan ne jyrkänteet. Kevääinen klangi alkaa pikkuhiljaa olla. Feeling cool, cooling feel.
kalustolla, mitä tänne on tulossa, niin siinä. Nyt ollaan siis tuossa isompi. Me ollaan tuossa, tuon pallukan kohaa. Tässä on terävä käännös, lähdetään tuonne päin, niin tässä on kyllä ralliautolle kansan niin hyvä. Tuolta Tuusniemeltä päin, kuka tulloo, niin pääsis niinku tuolta päin. Tuolta. Tämähän on sulettu, mutta tuolta pääsis niinku tulemaan tänne. Eli autoilla tuolta. Tullaa tuolta suoraan Luostarin tieltä pääsis. Näkyykö se tässä kartassa? Ei se oikein tässäkään näy hyvästi. Eli tulis tieltä, tullaan tieltä. Tuolta päin. Mutta tässä on se katselupaikka ja sitten tuolla missä on nuo kurvat äsken. Kurva! Joo. Eli tässä on nyt, josta ralliautot tulloo tuolta päin, tekevät tiukan kurvan ja jatkavat tuolla ja maali on tuolla päin sitten. Eli nämä pallukat on sitten, jossa on tuo hyvä katselupaikka. Eli tässä ja tuolta pääsee sitten tähän, josta pääsee sitten leviämään, joka tuonne päin tai jäämään tähän mutkaan kahtoon. Mutkan puoa. Kato, minäkin olen varmaan kuvuomassa ehkä. Katsotaan nyt, saako tuossa olla.
ja missä tässä saa olla niin kuin vähän aikaa kuvuma sitten, mä lähdin tuonne muualle. Joo, mutta lähdetään vielä se maalialue tuossa. Ruskilla on 7 kilometriä tästä. Elämäne kameramanna, minä sitä kuule lähen nyt, etkä osso mui. Oikeeta peliä on se. Tässä on vielä joku matka. Entinen tuo Mustinlahden talouskaupunki. Tuossa on mitään, en ole tuossa kaupassa tässä, mutta tuossa oli posti. Paskavirma aikoina oli tuossa Kylykijäisessä. Niin siinä olin tuota lajittelemassa useana vuonna ja ajamassa postia. Paska hulluin, psykopatti hulluin kanssa, mutta se nyt on eri juttu se. Niin tuota, joo, semmonen. Siinä on pätkä numero 3. Tosiaankin SM-rallin meininkiä sitten, niin tota, Tuusniemelläkin. Kin on SM-ralli. SM-meininki. Ei sadomasokismia, vaan SM-ralli.